Okei, meikäläinen on Ets, ja tää on alkoi heti kun mä joinasin tänne. Elikkä me pelataan tänään vähän Speed UHC:ta, koska te näytätte tykkäävän tästä jonkin verran, ja päätin, että mä teen tätä lisää, jos miksei. Joten joo, tässä ollaan. Okei, tällä kertaa mä koitan olla vähän parempi kuin aikaisemmin. Toisaalta siihen ei kyllä paljon vaadita, mutta mä oon kyllä aika huono muutenkin. Niin. No hei, meillä on tällä kertaa eri päkki. Meillä on Half Dumpin 16x-päkki, jonka latauslinkki on sen X-Ray-videossa. Joo, se teki semmoisen videon, missä se sanoi, että se X-Ray ja sitten vaan löysi timantteja koko ajan. Ei se X-Ray ennu silti. But anyway, mennään nyt tänne. Ja tähän timanttimiekko. Sitten tähän housut. Kengät ja kypärä. Sitten todetaan, että meiltä puuttuu vielä ironia itse asiassa jonkin verran. Joten... Onks tää nyt tulos joku vai mistä toi ääni kuulee, en tii. Mut joo. Mä muuten nostin mun gammaa, nyt se näyttää vähän paremmalle. Eikö niin se ole toi, miksi tää kuuluu se ääni? Mut joo, mä koitan tossa olla vähän parempi nyt ja katsoa mitä sitten tulee. Ei varmaan mitään kovin hyvää. Noin. Noi. Okei, otetaan mieluiten puuta tästä heti ekaksi, jos jotain tehdään, niin otetaan ne puut vaan. Okei, siitä pari. Tuolla on ihminen. Itse asiassa me voitais mennä vaan tää selkään. Aika mulkku muuvi, mut ihan sama. Ei kiinno. Mietin vaan, et halusko toi fightaa, mut en mä kyllä ihan usko. Se näyttää vähän semmoselta, et se ei oikein uskaltais. Oo, servaus. Anyway, mennään tänne. Ja tuota... Täällä on jossain jotain tuliääniä ja kaikkea, mutta mä oon kiinnostunut. Sharp, hyvä nais. Okei, tuolla on tuolla laavaa, mutta me ei voida mennä sinne. Kai täällä jossain laavaa. Okei, mennään tätä fightta. Lol, no niin, nyt päästään tänne. Sitten mennään hakemaan itselleen laavaa. Okei, joku innos party. Tää on vähän jännä silleen, kun tää ei oikein halua fightaa mun vasta. Okei, come on. Mulla ei... Mä en osaa käyttää mun hotkeyta heidän. Mut tää on tämmönen laadun. Nyt ruvetaan mekin semmoseks. Ooo, kamput. Okei, Hypixel, just näin toimitaan. Mä siellä on mun laavan. Kai tää toimii. Joo. Piti varmistaa. Hypixelista ei koskaan tiedä. Mut hei, mitähän tää? Tähän tästä meille. Vaikka kengät. Ei mit, miksi? Mut. Joo, sit tää vähän kappleja. Noin. Sitten mitäs? Eli me voitais ottaa kartta itseasiassa tuon tilalle. Kartta, siinä. Kartassa näkyy itseasiassa ihmiset nyt. Eli täällä on kolme pelaajaa enää, jos me voitais muuten... Mä en tajunnut, että mä oon muuten nää lovi. Huh, onneksi muuta. Tajusin ennen kuin me meni fightta ketä. Okei, missä nää? Tuolla on kulmas yksi ja tässä on yksi. Tuu tänne! Hyppä! Niin, et uskaltanut. Okei, mä oon lovein, näillä molemmilla on 19 näkyy. Joten mennään. Okei, no niin, mulla on enemmän.
Joo. Ohoho! Re, paljon me saatiin tappoja? Me saatiin 4 tappoa. Me nähdään seuraavassa pelissä, tää oli ihan mahtava peli. Ja taas mä joinasin just viimeisellä sekunnilla. Oh my god. GG. Okei, me pelaillaan tosissaan toista matsia nytten tätä Hypixel SpeedUHC:llä täällä. Toivottavasti nautitte ja jos nautitte, niin heittäkää tykkäys. Koska mä tykkään itse asiassa kuvata tätä, tää on ihan pirun jees. Mä en, jos joku haluaa oikeesti tietää, miksi mä en kuvaa normiuhoset. Etsi, miksi se kuvaa normiuhoset? Syy tähän yksinkertaisuudessaan on se, että meikäläisellä on tosi huono kone. Kuten tiedätte, meikäläinen kuvaa tälläkin hetkellä jollain 20-30 FPS:llä. Ja sit kun yhdistetään se semmoiseen peliin, jota mä en oikeasti osaa pelata yhtään, niin se ei ole hyvä. Koska mä en voida niinku 60 FPS:llä, niin varsinkaan en voida, jos mä pelaan näin huonolla FPS:llä. Mut hei, keskitytään nyt kumminkin tähän peliin ja tiedätte, että tykkäätte kumminkin tästäkin kontentista, niin heittäkää tykkäys sitten alkaa kanava. Okei, sit me voidaan tähän miekka. Tosta noin. Sitten pickaxe. Sitten rodi. Sitten akse. Ja sitten me tajutaan, että me puuttuu ironi. Koskaan ei ole liikaa ironia. Paitsi silloin kun on liikaa ironia. UHC:ssa sitä on välillä vähän liikaa. Mut joo, mä en koskaan sano mitään timanttikomaa silleen niinku. Mä en oo löytänyt timantteja kuin muutama. Tai itse asiassa mä oon melkein saanut timanttifullitkin. Mä menin kuolee heti. Mä en vaan osaa pelata sooloa. Mut joo. Keskitytään nyt siihen, että me voidaan ottaa nää tästä. Nää tavarat. Ja oho. Lähtee jotain kautta ylöspäin täältä pääsee näköjään. Niin meidän piti muuten tehdä se. Ja bukketit. Tyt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 y. Olipas muuten vaikeasti tehty. Okei, okay, no. Ja sitten jättää tuohon tyhjyys. Ja heittää tuosta pois. Niin, täältä pääs ylös. Näköjään, näköjään. Okei, okay. Viisi appleja, nice. Sitten äkkiä toi tohon nyt. Mä en tiedä, mitä mä teen Flintan stiilillä, en mitään. 3 kappaleja tuli. Nice. Meitä gaming mode päällä. Kiitos mun näppäimistosta, niin mä en pysty painamaan tota Windows-nappulaa. Joo. Sain mä sit sen laavun varmaan. Sainko muka? Mennäs tänne päin ja katsotaan. Hei, nyt voidaan ottaa tän tilalle ton tilalle noi tuohon ja sitten kartta. Okei, okay, mennään nyt tähän ja sharpnessi siitä. Mä kiinnostais vaan tietää, mistä löytyy vettä ilman, että sieltä tulee ihmisiä vastaan. Kaikkialta periaatteessa. Tossakin jo ihminen. Mut puuttuu se vesi. Mä en oo halu fightaa ilman vettä. Mennään tänne, täällä ihan kulmassa pitäisi olla vettä. Mä en meinaa uskalla tonne midiin mennä, kun siellä on ihan liikaa ihmisillä. Mulla on aika lailla melkeinpä eniten HP:ta tässä pelissä, joten silleen ei mitään oo niin kuin pelkoa. Hankin nettiin. Jos meinaa pelata Minecraftia. Oo, kuka ei saa muuhun hitti? Totta. Miks kuka ei saa muuhun hittiä? Voidaan tehdä muuten. Miten tää peli? Okei! Okay. GG! Se oli semmonen peli, kiitti kun katsoit tätä videoa. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit. Jos et ole sitä vielä tehnyt, me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi siihen asti. Ciao!